käskit minun sitoa veneen puuhun. Sitoin, mutta... Jos et sitonut, niin rannalta löydetään vain meidän haaltuneet luumme. Kyllä sen pitäisi olla tulossa. Minä menen katsomaan. Juoksen muumipekku mikkelään. Tässä oli menossa sitomaan köyttä. Putoisi tämän kuvan. Niin että... Jei! Peikko! Älä nyt pikku tassu! Unohda se! Läheltä pitää. Hetken päästä vene olisi mennyt menoon. Olisi osannut kuvitella, että aallot tulevat näin korkealle. Vieläkö vesi nousee? Ei. Mikä sua vaivaa? Ja sadekin herkeää. Tuntuu. Hyvä kumma vai paha? Wow! Olemmeko tuomittuja? Vene oli kunnossa. Ihanaa! Olemme kiinnitysköysi. Sade alkaa jo hellittää. Hyvä. Miten niin Miltä sinusta tuntuisi saada mätä hedelmä päähäsi? Ilmapuntari näyttää 780. Tarkoittaa kaunista sää. Ja tuulikin on lanannut. Liian aikaista panin maa. Taidapa lähteä Jei! kävelylle. Älä nyt pikku tassu! Liian pimeää tutkailla kasveja. Pieni kävelylenkki laukaisee jännityksen. Minä tulen mukaan. Emuli tuli takaisin. Sieltä he tulevat! Mikä sua vaivaa? En tiedä oikein. Are you ready? En ymmärrä, miksi herra kuuluille. Me käymme hermoille. Miten niin mee? Stupidest thing I've ever heard. Miltä sinusta tuntuisi saada mätä hedelmä päähäsi? You don't mean that. You worship me. Look at it. Howdy doodly. Jei! Älä nyt pikku tassu! Unohda se! Viitä pallo! No? That is the stupidest thing I've ever heard. Your picture. Look at it. Howdy doodly. Howdy doodly. Mikä sua vaivaa? Wow! Tässä! Kipeä! Niin. Is the stupidest thing I've ever heard. En ymmärrä, miksi herra Taksupuono edes Listen puhuu to me, all of meille. you. Me käymme hänen hermoille. You worship me. Oh yeah? Look what I did. Your picture. Good morning! Sinusta tuntuisi saada mätä hedelmä päähäsi. Howdy doodly. Did you see my underwear? Leave this to me. En ymmärrä, miksi herra Taksupuono edes puhuu meille. Me käymme hänen hermoille. Every marriage Miten niin mee? chance to say, I need you. Miltä sinusta tuntuisi saada mätä hedelmä Stupidest thing päähäsi? I've ever heard. Listen to me, all of you. You're staying. You worship
worship Look what I did to your picture. Look at it. Howdy doodly. Howdy doodly. Howdy doodly. Did you see my underwear? I don't mean that. You worship me. Oh yeah? Look what I did to your Look at it. Howdy doodly. Strangle you. Stop it!